Joo, mun nimi on Mika Paavola ja mä oon tuli kertoa teille vähän väyläsähköjärjestelmistä ja niiden edusta hälytysajoneuvoissa. Me ollaan Stanby, ruotsalainen yritys, joka tuli on perustettu vuonna 1978 ja alkanut siitä sireenivahvistimien kehittelystä ja siitä kehittynyt vuosien varrella Pohjoismaiden johtavaksi valo- ja äänijärjestelmien toimittajaksi. Me ollaan iso sertifikoitu yritys ja toimitaan sen perusteella, noudatetaan niitä ohjeita ja määräyksiä. No, väyläsähköjärjestelmistä voisi kertoa sen verran, että hälytysajoneuvossa niitä toki paljon on, mutta niiden määrä ja niiden etuja ei vielä käytetä ehkä kaikissa, varsinkin raskaammassa kalustossa, niin paljon kuin olisi mahdollista. Ja mitä se tarjoaa verrattuna perinteisiin johdotuksiin, niin toki akkujännitteen valvontaa, releitä ja sulakkeita ei tarvita, tai niitä tarvitaan huomattavasti vähemmän, laajempia toimintoja ja toimintojen säädön tilatietojen perusteella ajoneuvosta, eli toisin sanoen saadaan esimerkiksi pystytään ottaa lämpötilaa ulkoa ja ovitietoja ja tällaista. Ja toki myöskin se helpottaa huomattavasti asennusta ja nopeuttaa sitä vähemmän kaapelointeja ja liitoksia. No, jännitteen valvonnasta sen verran, että jännitteen valvonta tarkoittaa ajoneuvossa sitä, että pystytään jännitteen laskiessa poistamaan toimintoja tai sulkea toimintoja ennalta määritössä järjestyksessä, ja tällä saadaan varmistetaan se ajoneuvon käyntiin lähtö ja se lisää sitä käyttöturvallisuutta, varsinkin nykypäivänä, kun ajoneuvossa on todella paljon lisävarusteita. Lämpötilavalvonnassa pystytään valvomaan nestekaappeja, laitekaappeja niitä voidaan myöskin sitten, niitä lämpötilaa voidaan ohjata käyttöpaneeleista. Tilatietoja ajoneuvosta, niin siitä saadaan sytytysvirta, tilatietoja ajoneuvo käynnissä ja ovien aukioloja ja myöskin peruutustilatietoa. Ja nopeustieto on esimerkiksi todella kätevä ambulansseissa, että vaikka sinne jäisi ne työvalot päälle, niin se saadaan, järjestelmä itse poistaa työvaloja tietojärjestyksen mukaan, että ne jää niin kuin päälle sinne pidemmäksi aikaa. Sitten voidaan säätää myöskin ajoneuvon omia toimintoja ja sytyttää ja sammuttaa valoja ja tallentaa myöskin tietoja muistiin, jolloin se seuraavassa käyttöönotossa se kaivaa sieltä muistista tarvittavia tilatietoja ja toimintoja, ja ne johtaa sitten tavallaan, se auto on pysyy sillä lailla stabiilimpana. Asennuksessa on käytetään väyläkaapelointeja, niin johtomäärät vähenee ja sitten nämä lähdöt on suojattuja, eli vikatilanteessa se lähtö automaattisesti sulkeutuu ja tilanne normalisoituu taas, kun vika on korjattu. Käyttöpaneeleista voisi sanoa, että on dinaukkoon. Me ollaan tehty dinaukkoon soveltuvia, on sekä kosketusnäyttöjä ja tietysti myöskin tällaisia kohonäppäimillä olevia tuotteita, joilla on nyt pystyy niin kuin käyttämään hanskat kädessä, ja ne on, kytkimet on eri värisiä eri tasossa. Ja näistä erilaisia järjestelmiä on sitten tehty pelastuspuolelle ja poliisille ja tietysti sairaankuljetukseen. Muutama vuosi sitten niin me todettiin semmoinen ilmiö, että nämä, varsinkin tarjouskilpailussa, niin niitä tarjouskilpailuihin osallistui autoliikkeet, joilla ei ollut mitään kokemusta hälytysajoneuvojen varustelusta,
Ja sitten ne laitteilla tuli yhteensopivuusongelmia, niin me tehtiin tämmöinen Mini Blue -väyläsähköjärjestelmä, joka on tarkoitettu yksinkertaisimpiin niin kuin johtoyksiköihin ehkä, ja myydään aina kittinä, toimitetaan aina kittinä, koska silloin tuossa on kaikki muut mukana paitsi valot, niin, ja aina johtosarjat, ja se helpottaa niiden asentamista, ja myöskin tämä autoliikkeet niin pystyy tämän tekemään varsin helposti. Ja toimintoihan siinä on tietysti hälytysvalon ohjauksia, työvaloja ja yöpäiväkytkimiä ja akkujännitteen valvonta ja ylivirtasuojaukset sun muut. No sitten Ruotsi tuossa kohta 3 vuotta sitten, niin heillä tuli poliisiautot näytti tältä. Ruotsin poliisiautojen niin kuin tai koelaudat, ja toi oli erityisen suuri riski kolaritilanteessa. Tavaraa lähti irti sieltä ja noi oli tuotteet oli niin kuin, tai laitteet oli ripoteltu sinne hyvinkin levälleen ja oli vaikeaa käyttää. Ja ne pyysi, että voisitteko tehdä tälle asialle jotain. Sitten me ruvettiin kehittämään, me otettiin niitä tarpeita, mitä he haluaa, ja me ruvettiin kehittämään tuotetta, ja siitä tuli sitten Ruotsin poliisille oma niin mitä nyt on tietysti monistettu muuallekin, niin väyläsähköjärjestelmä, mikä tarjoaa tällä hetkellä, niin tietysti valojen ohjaukset, totta kai kartat, navigaattorit, rekisterikilven tunnistus saadaan siihen, taktista kameraa eteenpäin, peruutuskamera ja monia muita toimintoja. Myöskin virve tai siellä raakkeli on näytöllä. Saadaan tarvittaessa 2 virveä samalle koneelle tai näytölle. Ja ne pystytään kaikki laittamaan koelautaan. Ja toi, me ollaan törmäystestattu toi näyttö. Ja sitten me tietysti Standby toimittaa asiakaskohtaisia järjestelmiä eri valmistajille ja nämä Suomessakin tutut poliisille ja ambulanssivalmistajille ja muille autojen valmistajille. Kiitoksia, että häiritsin tästä ajasta. Kiitoksia.